No niin, terve. Nythän tässä ruvettiinkin kyntöhommia. Ei olekaan parin vuoteen tainnut tulla näitä kyntöauroja ulkoilutettu. Nyt pääsivät taas tosi toimiin. Joo, sehän meni hirmu hyvin. Näinkin lyhyt matka ja sai noin iso mutkan tehty. Ei tarvis mansikkapenkin vettoa vielä ruveta kyllä. Näin hyvin hommat roilottaa, mutta ehkä siinä nyt ei ole niin suurta merkitystä kuin tosiaan pottumaata. Arvelin tähän pienen läntin nyt kynteet tähän nurkkaan. Päästään potuun istutukseen. Joo, tosiaan tässä on tämmönen lyhyempi matka vaan nyt, niin mie perruttelen vaan ja otan niinku yhteen suuntaan. Vähän nyt niinku ylämään puolelle käännän tätä multoa tästä. Niinku kuuluu, niin meillä on vähän näitä kiveen mukuloita siellä jokunen. No, nyt se aika herkkä on tuo vetovastukse sieltä. Siitä perruutellaan, ei tässä monta kertaa tarvitse tosiaan perruutellaan nyt ees taas, niin otetaan vähän. Täällä kun on tosiaan tää kiviraunio, niin sit saa aika lailla tosta raunion reunasta asti. Ottaa tälleen perruttamalla. Tuolla mahtuu tuosta toisesta päässä, missä on nuo vesisäiliöt, niin paremminkin sitten kun on. Ei tarvi ihan mehiläispesien päälle ajaa. Sen verran on kivi, että ei se hyvin syvää ei halua mää. Eikä tietysti tarvikaan, mutta ei oo mikään kyntökilpailu, eiköhän tähän sen verran nyt suohon mullosta aikaa, että päästään pottuun laittamaan. Tuo on muuten hauska, kun on silleen näitä YouTube-seuraajia ympäri Suomea, niin sitten kun osa asuu siellä pikkusen kivettömimmillä alueilla, niin ne aina ihmettelee ja vähän kauhisteleekin, että miten on näitä kiviä. Kyllä sitä tielläkin vaan on maata viljelty jo aika pitkään. Ne on vaan semmonen oma mausteensa tässä hommassa. Mut sitten jos ihan rehellisesti tosissaan ajatellaan asiaa, niin monia marjanviljelijöitä, kenen kanssa on jutellut ihan suurempiakin tuottajia, niin monet on sanonut, että kyllä ne on inhottavia ne kiviset pellot käännellä, mutta ne on monesti niin kuin ainakin noilla marjakasveilla, niin tahtoo olla, että ne antaa melkeinpä sen parraa sadoa, että kyllä siellä ainakin kivisalaojat sitten toimii, ei tarvittais sitten salaojien kanssa taistella, eikä liian kosteuden kanssa, että on se semmoista. Katohan.
pois. Joo. Jälki nyt on semmoista mitä on. Aurankaan ei oikein ollut sietelöissä, mie vaan löin perään tuo auran nisemän niillä sietelöillä. Mekahan kyllähän taitaa mulloksen tehdä. Tämmöisen lämpäreen takia ei kannata käydä hyvin hinkkailemaan. Tämähän nyt on muuten hyvin tämmönen niinku, aika tämmönen muhnakka mua. Elikkä meillähän oli silloin, tässä on 2 vuotta välissä. Ja meillä oli silloin tässä potaatti. Ja 2 vuotta tässä nyt on ollut semmoista viherlannoitus, saneerauskasvustoa erilaista. Ja on semmoista niinku viherlannoituspottia nyt sitten tähän kerätty ja maanparannusta. Niin me uskon, että tässä on aika hyvin ja pitäisi olla voimoakin tässä muassa. Tätä ei tarvitse sen kummemmin lannotella. Korkeinta olisi kaliumsulfaattia vähän laittaa. Kaliumi on semmonen potaatille kuitenkin myöskin tärkeä. Niin se on yleensä ollut semmonen, mitä nyt ei liikaa ole. Mutta muuten on varmasti ravinnetasot ihan pelkällä tällä viherlannotuksellakin aika hyvä. Että ei tässä ole huonot ollut silleen aikaisemminkaan. Niin näin saadaan sitten pottua kasvamaan. Mutta tää oli aika hauska taas, kun tuossa näytti kun me tuolta ensimmäistä vetoa, että kyllä nyt ainakin tuolta asti, jotta ei antaa kovin kummonen, niin traktorin kopista näytti niin pieneltä tää. Varsinkin kun on noin valtava iso tuo traktori minulla, mutta nyt sitten kun kahtoo, niin on vähän silleen, että no tuli kyllä ihan tarpeeksi taas tätä pottumuota tähän tehty. Katsotaan riittääkö meillä siemenet. Kyllä myös niitä vanhoja annapelloja laitetaan, niin riittää. Meillähän on nyt, mitähän me ostettiin, Siikliä ja olikohan Timoja ja meillä tullaan nyt useampaa eri lajiketta laitetaan kasvamaan, katsotaan vähän. Se annapella on vähän ollut meillä semmonen, pikkusen semmonen tahtonut reikäinen matonen tulla, niin otetaan nyt siihen rinnalle vähän muitakin. Ja tietysti sitten se violetti pottu. Pitää katsoa, käynkö me nyt äkkiä ja saman tien äästelen tästä. Tää olisi hyvä saada vähän sitten tasattua, niin ei niin haihu kosteuskaan tästä. Muuten alkaa olla varmaan aika lämmin hyvää maa, että päästään suoraan sitten pottua laittamaan. Mutta mennään näillä, katsotaan sitten seuraavaa vaihetta taas seuraavilla videoilla. Kiitos tämän videon katselusta. Palataan. Ei kun morjens.